Ja me haluttiin nimenomaan tuoda myös sitä esille, että okei, George Floyd, totta kai niin kun, USA siellä, niin kun, the people of color, niillä on tosi paljon vääryksiä, niillä ei ole samanlaisia etuoikeuksia, mitä muilla on, niin me haluttiin tuoda se myös niin kun Suomen näkökulmalta tuoda esille, että vaikka Suomea pidetään tosin tällaisena tasa-arvon kärkimaana, mutta silti täällähän on aivan älyttömän paljon rasismia rakenteissa. Ja tavallaan kun me katsotaan nyt esim. Päätöksentekoa tai mediaa, siellä on vaan tietyn värisiä ihmisiä. Että mun näköisiä ihmisiä ei paljon näy. Ja sen takia me haluttiin tuoda sitä kanssa esille. Mitkä olisi sellaiset, mikä niinku ehkä, miten se näkyy kaikista eniten tai se... Miten mä muotoilisin tämän asian? Rasismia. Niin, tai siis, että jos olisi yksi asia, mikä on niin kuin pahin tai isoin tekijä siinä, miten sä, niin kuin, mikä on sun mielessä se yksi asia, mikä on pahin, ja millaisen ratkaisun sä ehkä ehdottaisit sellaiseen? No, mä ottaisin yhden konkreettisen esimerkin työmarkkinoilla tapahtuva rasismi. Mm. Eli sen perusteella, että sun nimi on Mohammed Abdi, niin sua ei oteta haastatteluun, vaikka sä olisit yhtä pätevä kuin Mikko Lehtinen. Eli toi on yksi niin kuin iso ongelma niin kuin Suomessa ja yksi yhteiskunnan isoimmista epäkohdista. Ja se, miten sitä pystytään edistämään, että tällaisia, niin kuin, tällaisia vääryksiä ja ongelmia ei olisi ja ne ei kasvaisi isommaksi, niin esimerkiksi Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu Sultan Said Ahmed teki tällaisen hienon aloitteen, kun anonyymi rekry, jossa se nimi ei näy, vaan se tiedot ja taidot, mitä sillä henkilöllä on, osaaminen, niin ne näkyy siinä CV:ssä ja sen perusteella sit ottaa haastattelu. Mutta sitten tässä on taas se ongelma, että siellä haastattelussa, kun sinne tulee se Mohammed Abdi ja Mikko Lehtinen, niin siinäkin on paljon vaikutuksia, että mieluummin otetaan se Mikko Lehtinen. Tuossa voi ehkä vaikuttaa moni asia. Mä muistan silloin, kun mä opiskelin ammattikorkeakoulussa ja sitten meillä oli sellaisia vähän niin kuin viikoittaisia, vähän niin kuin aamuavaus, mutta sinne tulee niin kuin Microsoftilta tai tälleen. Mä opiskelin tekniikkaa. Sinne tuli erilaisia tyyppejä kertoa niin kuin erilaisia tips and tricks, mitä kannattaa tehdä, mihin kannattaa panostaa ja niin edelleen. Ja sitten yksi niistä aiheista oli työllistyminen ja miten niinku valmistautuu työpaikan hakemiseen ja niin edelleen. Tai mitkä on ne asiat, mitä niinku eri firmat katsoo siinä, niinku, kun haastattelee ja niin edelleen. Ja sitten yksi tämmöinen henkilö sanoi, mun mielestä se oli tyyli niinku jossain isossa tyyli Microsoftin kaltaisessa firmassa, ja se sanoi silleen, että kun me halutaan joku meidän tiimiin, me ei vaan katsota sitä osaamista. Me katsotaan myös siitä, että onko tämä sellainen kaveri, jonka kanssa me pystytään hengaa. Tulla toimeen. Ja, niin, tulla toimeen, että onko tämä sellainen äijä, jonka kanssa me menisin niin kuin baariin ottaa pari bissejä. Kumpikaan meistä ei juo. Joten se myös vaikeuttaa siinä, koska niin kuin sosiaalisuus tai sosiaalistuminen suomalaisessa yhteiskunnassa tai niin kuin semmoinen kanta suomalainen, niin alkoholi on yksi osa sitä. Mä en nyt sano, että se on vaan sitä, sä et juo, no me ei voida olla kavereita, me ei voida hengailla, mutta se, että jos on vaikka se valkoinen henkilö siinä rekryymässä ja sitten huomaa, vaikka se olisi niin kuin suomalainen, unohdetaan koko rotu, mutta huomaa, että tämä ei ole ehkä sellainen niin kuin sosiaalisin kaveri, tai me ei nähdä, että tämä niinku sopii meidän tiimiin, yhteishenkeen ja tälleen, ja sitten jättää ottamatta tätä henkilöä, olkoon se niinku musta tai valkoinen, mutta jos tässä tapauksessa on nyt musta, jonka se jättää ottamatta, niin onko se silloin väärin? Tai tiedätkö, mitä meinaan? Tuo asia on niin monimutkikas, ja mä mitenkään, niinku, tai silleen, että vaikka mä itse olen niinku people of color, ja mun mielestä niinku tasa-arvo ja tällaiset asiat on tosi tärkeitä asioita, mutta sitten niinku, mä myös ymmärrän sen toisen puolen, että en mä voi, jos mulla on firma ja sitten joku pakottaa mut ottaa jonkun tumman ihmisen, joka ei ehkä tuu toimeen mun tiimin kanssa, mutta mä oon silleen, no mun on nyt pakko, koska jos mä en tee, niin mä teen rakenteellista rasismia. Yeah. Jollain saattaa olla tollainen paine. Yeah. Niin miten sä erotat, tai miten tossa pystyy erottaa, tai mitä sun ajatuksia tästä asiasta ylipäätänsä? Yeah. Siis tämähän on, tämä työmarkkinoilla tapahtuva syrjintä, sehän alkoi siitä, tai siitä ollaan puhuttu, mutta siitä, se vahvistui silloin, kun Helsingin yliopistossa tällainen tutkija teki tästä, mä nyt muista hänen nimeä, mutta
oliko se just Euroopan rasistisin maa on Suomi tai joku tämmöinen, ainakin sellainen artikkeli. Joo, siis se liittyi siihen, mutta siis tällainen tutkija oli tehnyt, niin kuin, lähettänyt noin 100 hakemusta eri firmoihin, ja ei ollut saanut niin kuin, kahdella nimellä, ja niin kuin, sillä sen omalla nimellä niin hän sai aivan murto-osan niin kuin, pyynnöistä haastatteluihin. Mm. Että tavallaan tämä on niin kuin, tutkittua asiaa, että sen nimi vaikuttaa aivan älyttömän paljon siihen, että ottaako tämä työnantaja mieluummin Mohamed Abdin vai Mikko Lehtisen. Ja tavallaan sen myötä ihmiset on, erityisesti minä ja mun niinku, muut aktivistiystävät, ollaan, niinku, otettu tää, ollaan tuotu tämä esille nimenomaan näiden tutkimusten myötä, mitä niinku, ollaan näytetty ihmisille, että tämä on oikeasti iso ongelma. Mm. Että jos olisi tollainen tapaus, niin... Se ei kuulu sitten ihan siihen rasismi-juttuun, vai kuuluisiko? No siis mun mielestä eihän niinku ihmiset nyt siinä heti ensin vaikuttaa. Totta kai ensin vaikuttaa niin paljon, mutta mun mielestä meidän ihmisten ei pitäisi niinku siinä alussa heti miettiä, että onko tämä nyt millainen ihminen, että tuleeko tämä toimeen. Mm. Että mieluummin otetaan se töihin ja sitten niinku jos hän on sellainen, että myöhästelee tai muita ongelmia näkyy, sitten vaan irtisanotaan ja lakien mukaan kerrotaan, että hei, sulla on tällaisia ongelmia ja tällaisia niin kuin, kohtia sun työnteossa ja sen takia me nyt joudutaan irtisanoa sua. Se, siinä ei ole mitään niin kuin, väärää, mutta toi, että niin kuin, ensivaikutelman perusteella aletaan niin kuin, ajatella, että okei, tähän ei kuulu joukkoomme. On väärin. Niin, mutta mä ymmärrän, koska me ihmiset ollaan, siis ensivaikutelma vaikuttaa niin paljon. Se, että mä näytän nyt tällaisen tosi niin kuin typical nuorelta, kun taas se, että mä olisin täällä nyt jakku päällä ja istuisin näin, niin ihmiset pitäisi mua niin kuin paljon sellaisena korkeakoulutettu joku niin kuin A-studian juontaja. Että kyllä ensivaikutelma vaikuttaa paljon, mutta siihen pitäisi jotenkin tuoda tällaisia aloitteita, jossa sitä niin kuin pystytään kitkeä sitä ongelmaa. Toinen asia, mikä tuli mieleen tuossa on, että sanotaan joku firma ja sitten tämä henkilö, joka rekryy tai päättää siitä, että kenet valitaan siihen tiettyyn asemaan, niin sillä on monta asialistassa asioita ja sitten yksi niistä on niin kuin rekry. Ja sitten se haluaisi hoitaa sen silleen, rekry on myös tosi haastava tai vaikea päätös tehdä, koska siinä sä joudut miettiä, että okei, jos mä otan vaikka jonkun viikoksi ja sitten joudun irtisanoa, siinä menee aikaa ja rahaa. Ja sitten ehkä jotkut ihmiset, mä en sano kaikki, mutta jotkut ihmiset on silleen, että okei, nyt tuossa on niin kuin 5 suomalaista nimeä ja 3 maahanmuuttajanimeä. No mä otan tuosta vaan nyt 5 suomalaista nimeä, koska hyvin todennäköisesti ne osaa kieltä, tehdään oletuksia. Joo. Ja tämähän on se yksi ongelma nimenomaan siinä. Ei jakseta nähdä pikkasen vaivaa siinä. Niin. Että ajatellaan vaikka tämä... Halutaan päästä helposti, nopeasti. Niin. Nimenomaan. Vaikka esim. Muttakikaan on tavallaan syntynyt täällä ja elänyt koko elämänsä täällä, osaa suomea täydellisesti, mutta silti sun nimen perusteella on sellainen ennakkoluulo, että okei, hän on niin kuin... niinku tullut vasta Suomeen ja hänellä ei ole mitään niin kuin, suomen kielen taitaa. Ja se ei ole edes sillä, että on, niin kuin, miten me ollaan tultu Suomeen, että me ollaan oltu tosi nuoria. Et 2015 jälkeen, kun tuli turvapaikanhakijoita Suomeen, niin mä tunnen niin kuin, suurin osa heistä, kenen kanssa mä oon ollut tekemisissä ja ollut niin kuin, tulkkaamassa ja auttaamassa, niin suurin osa heistä osaa suomen kieltä kiitettävästi. Ja niillä kaikilla on niinku Turun murre, toisella on joku hämäläismurre. Ne on niinku oppinut sen suomen kielen niin hyvin, että se ei edes ole senkin perusteella, että niinku hän on tullut, niinku, hän on asunut Suomessa 5 vuotta, niin hän ei missään nimessä osaa suomea. Olisiko se näin, että mistä sä puhut enemmän on se, että jos pelkästään nimellä jo filteröidään, nimen perusteella ei anneta edes mahdollisuutta, että se pääsisi niinku siihen haastattelutilanteeseen. Ja se varmasti vaikuttaa niinku isoon osaan. Ja sitten niinku, ja toi on ehkä siitä, mistä niinku Suldan, tai minkä takia Suldan toi. Ei sen takia, että okei, sun on nyt pakko ottaa toi maahanmuuttaja, vaikka se olisi pätevä. Vaan osaaminen edellä. Että tavallaan tuossa anonyymirekryssä ideana on se, että osaaminen edellä, ja tässä missä mäkin puhun, niin osaaminen edellä.